sinne meni. Mitkä on nyt tunnelmat, kun linnut lentävät pesästä? No, tavallaan helpottunut ja tavallaan huolestunut. Kunhan Tommi ei nyt myöhli vaan. Et sä pääse hyppään. Myötä tuuli 26. Niin, tulihan siis. Et sä pääset tällaisena koneeseen, vaikka sä kuin yrität. Voi hypätä maahan. Niin, on mennyt hyppykoneen mukana tuot naiset. Ihan mukavan pituinen finaali toi ainakin on. Joo, tuli ihan hyvissä korkeuksissa. Onks vähän jarruja aukoon, niin pääsis kentälle. Räyskälän liikenne, Delta Zulu pudottaa 5 minuutin kuluttua 8 hyppää, jää 4 kilometristä kentän päältä ja läntinen hyppysektori. Taas työnnetä. Yes. Se ei avannut jarruja heti tossa kentän. Ei. Kuhan ei sakkaa. Ei niin. Oi. Työnnetään. Tää on sitä opettajaa. Sä oot tiennyt mihin sä oot ruvennut. Vai ootko? Mitkä on nyt tunneemat? Firma. Kun pakotat meidät juoksemaan ja työntämään. Rupes ujostuttaa kumminkin noin puureunat niin paljon. Että... Joo. Ajattelin, että mielu... Kierros oli hyvä. Korkeudet kilvot täytyy. Kilvot kentälle. Sekin lukee täällä videolla kyllä. Mulla oli jo perusosalla jarruja, mutta mä käännyin myötäsi ja mä katsoin, että onko tää liukukulma kumminkaan liittävä